No niin, moikka. Tänään te pääsette kurkkaamaan, mitä tapahtuu verkkokurssien tuottamisen lavasteissa. Mä oon nimittäin menossa kuvaamaan tonne Kuntatalolle Suomen videokoulutuksen tiloihin vaikutustarinaan liittyvää verkkokurssia. Vaikutustarina sopii vaikuttavuuden arviointiin ja viestintään. Mutta tänään on jännittävä päivä edessä, monta tuntia kuvattavana pimeässä studiossa yksin kameran kanssa. Tässä vaiheessa takana on aika monta tuntia kässäreiden kirjoittamista ja tietysti koulutusrungon rakentamista, ja nyt se kaikki tiivistyy sitten tuolla kameran edessä. Puuterit ja hiuslakat ja raidattomat värikkäät vaatteet on mukana. Mennään katsomaan, mitä tästä vielä tulee. Hienosti alkuun. Mä kutsuin tänne mun avuksi verkkokurssille vähän viestinnän sisältöä tuomaan vastuullisuusviestinnän ammattilaisen Heidi Korvan. No mikä fiilis? Miten meni? No, oli tosi jännittävää ja kuumottavaa. Posket ihan punaisena, mutta tosi kivaa. Joo, puuteria tulee kulumaan nimittäin loppupäivän aikana. No kerrohan vähän, anna pieni tiiseri. Mitkä oli sun ydinviestit? No, mä korostin sitä, että silloin kun viestitään vaikuttavuudesta, niin pitää viestiä tarpeesta, ratkaisusta ja tuloksista. Et kauhean usein niin unohtuu joku näistä kolmesta asiasta ja viestintä niin kuin helposti keskittyy siihen niin kuin ratkaisusta tai niin kuin työstä kertomiseen siihen arkeen ja sitten ei muisteta kertoa siitä tarpeesta ja vähän huonosti tuloksistakin. Niin, totta. Hyvä. Kiitos Heidi. Kiitos. Tulee varmaan ihan S-kurssi. No, varmasti. Huhujaa. Melkoinen päivä takana. On alkanut vähän kurkkua kuivata ja päässä on tyhjää. Mutta tällaisessa studiossa tänään kaiken kaikkiaan 12 videota ja aika monta ottoa. Ja siellä näkyy mun hyvä kaveri prompteri. Mutta tietää työtä tehneensä. Mulla on tässä etäkouluttamisen, videokouluttamisen pioneeri Tirrosen Ulla, joka mua jeesaa näissä asioissa. Kerro vähän Ulla, mitä hyötyä on videokoulutuksesta? Miksi kannattaa osallistua? No siis videokoulutuksesta etäkoulutus ylipäätään ihan mahtavaa on se, että se yleensä mahdollistaa, että voi osallistua ihan mistä vaan. Että itse osallistuu aika usein vaikka jostain ihan bussimatkalta. Tai jos osallistuu tämmöisiin niin kuin verkkokursseihin, jossa on niin kuin tehty videoita valmiiksi ja sitten siellä on tehtäviä tai muita, niin niitä voi tehdä ihan milloin vaan, ei ole aikaan sidottu, että voi omaan tahtiin tehdä milloin vaan. Ja sehän sitä sitten mahtavaa onkin. Usein myöskin se, että se on paljon edullisempaa osallistujallekin se osallistuminen, kun ei tarvitse matkustella. Juuri näin.